sitä ollaan sitä kauraa puimassa. 20 näytti olevan kosteus. Eilen on satanut, niin varmaan vielä vähän meinaa olla kosteutta sen takia ja sitten kans. No on tänään nyt tullut, mutta on vähän tällainen nihkeä keli tänään, että tää on sellainen erikoinen, että huomenna ilmeisesti nyt on ihan hyvää keliä taas. Mutta perjantaina vissiin sitten sataa joku 10 milliä ja lauantaina sitten tulee jopa 34 milliä, niin vähän alkaa pikkuhiljaa huolestuttamaan nämä säät. Tietysti ne voi muuttua, mutta vähän jo alkaa huolestuttamaan tämä. Kyllä nyt nämä kaurat saadaan pois ennen niitä sateita, mutta se on se rypsi, että meillä nyt on se sen 15 hehtaaria, niin jos se oikein kaatamalla se sade tulee, niin kuinka se menee kumoon siellä sitten. Niin se vähän tuossa huolestuttaa. En tiedä mikä tuossa seulaston tappiomittariskin on. Se on nyt noista viimeisistä vehnistä asti. En tiedä, se näyttää väärin. Se väittää, että tulee niinku tappiota niin paljon, että palkikki huutaa. Mutta varmuudeksi sitten seuraan tuosta peruutuskamerasta ja välillä peilistäkin, että tuleehan sieltä seulasta nyt sitten tavaraa kumminkin ulos, tai silppurista justiin. No kyllä seulastakin nyt tulee aina omaansa, mutta on tuo kyllä. En tiedä vaikuttaako, kun siellä on, sinne jäi nyt kun saatiin ne vehnät puitua, niin vehnään sellaista tähkää jotenkin sinne ylä- ja alaseulaan. Olisiko ne pitänyt nyt putsata, mutta en mä tiedä. On tää nyt mennä näin. Kyllä mä tuossa on käynyt katsomassa, että ei tuolla niinku tappiota niinku tuu maahan. Että en tiedä sitten mikä siinä on. Kaipa tässä nyt pitää välillä vähän hitaammin vetää, ettei tuon vilkus siinä voi lopettaa, kun ei se meinaa lopettaa. Mä oon laittanut tuon seulan tappion niin alhaalle kuin pystyy, mutta en mä tiedä, ei se meinaa lopettaa. Joo, 200% säiliötä nyt on tyhjännyt, ja tää nyt on 3. rinkiä vedän. Tätä nyt ei tarvitse kokonaan 3. rinkiä vetää, kun mä tuosta jo vedin vähän niinku 3 kertaa edestakaisin, kun piti nuo kärryt saada tuosta liittymästä tulemaan, ettei nyt tuolla tien reunassa nyt ollut ihan hyvä, että teinkin niin, kun tuossa meni justiin sampo ohitte, että ei se varmaan olisi päässyt kun se pöytä kiinni meni. Toi ihan okosti tätä nyt tulee. En osaa oikein sanoa paljonko Mä en oo niin ekspertti itse vielä tän kauran suhteen. Hetkonen, onko tää nyt 4. vuosi kun meillä on ylipäätänsä edes kauraa, että kun meillä yleensä justiin on joku tällainen muutama 10 hehtaaria. Tässä nyt taitaa olla se joku noin 15. Voi olla vähemmänkin. Sanotaan, että tässä on vähemmän kuin 15 hehtaaria kumminkin. Mutta joo, lupailin tuossa yhdessä yhteisön postauksessa tuossa YouTubessa, että kertoisin tällä videolla vähän, että mitä te voisitte vielä odottaa nyt tältä syksyltä. Ja voisinhan vähän muutakin kertoa, mitä sitten, minkälaista videota nyt tulee. Mutta nyt näin syksyltä, niin kun meillä on tarkoituksena laittaa 25 hehtaaria syyskylveä, niin sitä ennemmin pitäisi sängellä se rounduppi vetää, mistä mainitsin tuossa viime puintivideossa.
Niin siitä Roundupin ajostakin tulee sitten videota ja meillä on 2 eri merkkiä niin sanotusti. Tilattiin sitä Roundupia, että mä en muista nyt minkä nimisiä ne oli, mä voin ne editoida tuohon näytölle näkyviin. Niin. Mut kun siinä toisessa oli justiin, että 10 vuorokautta pitää odottaa, että saa muokata sitten pellon. Ja toisessa oli sitten 20 vuorokautta, niin me nyt laitetaan 25 hehtaarille sitä 10 vuorokautta. Se 10 vuorokauden aineen, niin mutta saa nyt nähdä, saadaanko me syyskylvää tehtyä. Kyllä niitä nyt pitäisi saada, mutta vähän huolestuttavalta näyttää tuo säät nyt. Kyllä ne voi vielä muuttua, mutta kyllä se aika sateiselta vaikuttaa. Mutta aina sitä voi toivoa. Mutta jos siis tosissaan hyvää keliä on, niin se Roundupin ajamisesta tulee ruiskutusvideota sitten ja sitten tulee kans kyntövideota. Kun me yleensä jos laitetaan justiin, se on yleensä kaikissa näissä syysviljoissa, niin me mieluummin kynnetään se pelto, kun se talvettiin paremmin. Poikkeuksena justiin on syysrypsi, kun meillä 1 vuosi oli syysrypsiä, niin me kevyt muokattiin, kun meinattiin, että se olisi parempi näin tehdä. Ja. Sitten tosissaan väestystä sitten kans, justiin kun on kynnetty, niin pitää äestää ja sitten katsoo nyt kuinka ehdinkö mä olla kylvämässä, kun meillä menee tämä yleensä vähän niin, että mä oon nää muokkaamiset hoitanut ja justiin kun tämä kevätkin meni niin, että mulla vaihteli tuo lautasmuokkari ja tuo ääs koko ajan. Piti vähän nopeeta, mutta eipä meillä mikään kiire olisi ollut, mutta kun suht nopealla tahdilla haluttiin nämä hommat tehdä, niin mä hoidin sitten muokkaamisen ja tuo isä tuli sitten aina kylvinkoneella perässä, kun se ihan hyvin niin toimii. Mutta kattoo, jos mäkin vähän kylvää sen. Kyllä mä osaan kylvää, mutta se on mulla vähän, itellä on vähemmän hehtaaria kylvässä alla kyllä. Kyllähän se onnistuu, että en sanoisi, että en osaisi kylvää, mutta meillä vähän menee aina noin nämä hommat. Että. Ja. Sitten joku ehdotti tuossa kommenteissa, että Luttisaaren kanssa tehdään yhteistyövideota. Luttisaarihan on mun naapuri siinä, niin no mä jo, kun joku sitten oli se, taisi olla tämä sama henkilö, joka sitten oli Luttisaarelta hänen siinä kuivaajavideossa kysynyt kans samaa, niin siihen sitten kans vastasi ja täkäsin sitten Luttisaarenkin ja kysyin, että mitä mieltä on, että pitäisikö meidän tehdä sellainen yhteistyövideo, niin kyllä Luttisaari meinasi, että kyllä se onnistuu. Pitää tosiaan nämä kiireet nyt tästä selätellä, niin ja niin mäkin vähän meinasin, että joo, kyllä nämä kiireet nyt pitää tehdä, että työt ennen hupia niin sanotusti oikeastaan, että mutta mä en oo vielä Luttisaarilla soittanut, mutta nyt vois soitella sitten, kun saan nää kaurat tästä. Eli varmaan perjantaina sitten voisin Luttisaarille päin soitella. Mulla tuli yksi hyvä video, yhteistyövideo aihe mieleen, että siitä voitaisiin sitten tehdä. Ja se on ihan mielenkiintoinen, että no jotakin voin siitä, jos jotakin spoilaan, niin se liittyy justiin vähän historiaan, tilojen historiaan, mutta mä ehdotan tämän eka Luttisaarelle ja
kattoo nyt, jos mä siitä vähän sen jotakin spoilereita teille voisin antaa, mitä on tulossa sitten siltä kannalta. Ja sitten tietysti mulla olisi varmaan hyvä tehdä joku esittelyvideo itsestäni, että tietää sitten, että minkälaista jatkaa. Te täällä seuraatte sitten YouTubessa, niin joku varmaan sellaisen voisin justiin tehdä. Ja sitten varmaan tilan koneet ja kalusto. Siitäkin oli joku ehdottanut, että tehdä siitä, ja mä olin ajatellut kyllä kans samaa. Mutta kun mä aloitin tämän YouTuben nyt vähän näin kiireen aikaan, niin eipä oo niin ehtinyt. Kyllähän jotakin koneita, justiin puimurin ootte nähnyt ja molemmat traktorit. Tuossa on noita vihreitä kärryjä vetää Valtra T174. Se oli vuosimallia 2017 ja sitten on sinisiä kärryjä vetää tuossa Valtra T144 ja se on vuosimallia 2020 ja tämä on sitten tää puimuri Claas Avro 240 vuosimallia 2021. Mutta joo, kyllä mä teen siitäkin videon sitten ja sitten on tulossa kans sellainen video sitten kun on nää kiireet ohitte, että keskustellaan vähän tästä menneestä kasvukaudesta, että miten meni ja justiin, että missä onnistuttiin, missä epäonnistuttiin ja justiin missä on parannettavan varaa. Sitten justiin vähän, että mikä oli keskisato per kasvi ja minkä verran tavaraa tuli ja ollaanko tyytyväisiä sitten tuloksiin. Ja sitten tähän liittyen varmaankin alkuvuodesta on tulossa sitten, ainakin ennen seuraavaa kasvukautta eli ensi kevättä varten, niin tuun vähän tekemään jo kasvukausi ennakkoa, että mitä me aiotaan tehdä ja mitä me laitetaan justiin pelloille ja minkälaisia toimenpiteitä sitten tehdään. Ja niin kuin sitten mainittiin siinä viimeisimmässä puintivideossa, että soijapovusta on tulossa videota. Se voi olla, että mä teen sen ensi vuoden alus. Kun mä nyt ajattelin tämän mun koulun suhteen vähän sellaista, että kun mä mainitsin kans siitä, että mulla on vähän näitä rästitehtäviä, niin mä nyt teen nää rästit pois nyt syksyllä. Ja sitten ensi vuonna sitten keskityn kanssa sen soijapavun opinnäytetyön tekemiseen, niin se voisi olla ihan hyvä niin kuin motivaatio mulle, että mä teen siitä videon. Ja sekin voisi auttaa just sitä prosesseja, kun mä teen sitä opinnäytetyötä sitten. Ja kun mulla muutenkin ensi vuodelle sitten on ensi keväälle on vähän vähemmän noita muita opintoja, niin on sitten vähän helpompi keskittyä siihen opinnäytetyöhön. Tää nyt tyhjätä veti 70% jo tuon. Tuo kyllä tavaraa ihan okosti näyttää tulevan. Tää kattoo, kun saadaan tää puitua, niin kattoo mikä se tarkka hehtaarimäärä nyt tähän oli, niin tietää sitä paremmin mitä sitten tuli hehtaarilta. Jonkun keskustelinkin tuolta kommenteissa vähän tuosta meidän kuivaajan siilokapasiteetista, niin tuli vaan mieleen sitten kun sitä sanoinkin, että vähän meinaa tiukilla olla, kun tälläkin hetkellä meillä justiin kun vehnät saatiin puitua, niin aika täyttää on, niin justiin nämä kauratkin, niin näin hirveän kauaa meillä oo siilos, että nämä on tehty sellaisella sopimuksella, että me ollaan saatu, se on Tervojoella yksi sellainen isäntä, niin siltä ollaan saatu tää kylvösiemen ja me ei olla niinku maksettu sitä siementä vielä.
että me sitten sille kuljetetaan nämä kaurat ja se sitten myy justiin meidänkin puolesta. Mä en enää muista mitä se näillä kauroilla tekee. Voin tuolta isältä kysyä, niin mä voin editoida tähän sitten, että vähän tarkempaa tietoa. Niin. Mutta niin, tosiaan viedään nämä kaurat sinne ja se sitten ottaa niinku periaatteessa niistä kauroista, mitä se sitten saa myytyä, niin sen verran sitten itselle, että saa justiin sen siemenkustannuksen. Ja sitten tietysti se peittas kans meille nämä ja niin on varmaan laitellutkin sitten, en tiedä. Mutta peitattu kumminkin niin. Ja hetkonen, olikos nää oli säkitetty kans niin. Ottaa sitten ihan järkevästi siinä sitten tehty, että justiin nyt tätä kauraa ollaan sen tää on 4. vuosi, niin 4 vuotta kauraa laitettu, niin tällä tavalla me nyt ollaan tätä ja samalta henkilöltä justiin ollaan sitä kauraa otettu, että tää on ihan kätevä ollut. Ja on toiminut hyvin tämä homma sitten, että pitäisikö vähän katsoa mistä sitä katkaas. Tää on vähän kans tällainen vekkulipelto kyllä, että tuossa menee ilmeisesti ruiskutus. Huomasin vaan, että tässä näkyy huonommin ruiskutusjäljet tässä kauras, kun tää on kerran vedetty vaan, että sääteet ja tuo rikka-aineet. Sääteet ja rikka-aineet vedettiin niinku samaan syssyyn. Joku meidän piti tarkistaa, kun se meinasi vähän tulla kiire molempienkin ruiskutuksesta tälle kauralle, niin piti tarkistaa, että saahan ne yhdistää, niin kyllä siinä meinattiin, että se on ihan mahdollista. Jos jotakin hyvää tästä kaurasta nyt pitäisi hakea, niin tää on aika hyvin pysynyt pystys kyllä, että jos jotakin hyvää pitäisi hakea, että kun mä en tästä sadosta oikein osaa sanoa. No, tätä varmaan ihan hyvin tulee, että se olisikin, jos se olisi justiin satamittauslaite tässä puimuriskin. Siinähän näkisi ilmeisesti kans kosteuden kanssa samalla, niin se olisi ihan kätevä. Pitää nyt kattoo. Mut tuossa nyt olisi tulos muutamia investointeja, ihan koneinvestointejakin justiin, että ja no pääasiallisin investointi nyt on toi lautasmuokkari. Meillä on sellainen Lemken-Rupin 9/300 eli 3 metrinen niin 2006 vuodelta, niin siitä nyt haluttais päästä eroon ja hankkia ihan uusi lautasmuokkari sitten sen tilalle, mutta ei vielä oikein ole tullut hyvää vastaan eikä hyvää tarjousta. Ulkomailta nyt saitiin ihan hyviä tarjouksia, kun tuossa kesällä kysyttiin, mutta ne meinaa se rahti olla niin helkatin kallis, että ei siitä oikein meinaa tulla mitään. Et se on oikeesti aika kallis se rahti, että se pitäisi varmaan itse hakea, mutta pitäisi sitten olla siihen lavetti, millä hakee. En mä tiedä, mieluummin varmaan Virosta tai Ruotsista hakea, kun se on se laivakin, laivayhteys tuonne Saksaankin täältä Suomesta niin kallis nykypäivänä. Oliko se jopa 500 € suunta? En sitten tiedä, oliko ne jotakin niiden kesähinnoitteluja, mutta tuossa kun viimeksi katoin kesällä, niin oli 500 € suunta, niin se aika rahastusta. Kyllä Viroon tai Ruotsiin pääsee paljon halvemmalla, jos lähtis hakemaan justiin. Ja sekin hinta oli autolla. Mutta niin, lautasmuokkari ja sitten toinen olisi, kun meillä on tuo Junkkari M400
kylvinkone, kun siihen pystyy nyt niinku jälkiasentamaan tuon piensiemen säiliön. Kiinnostais alkaa sitäkin harrastelemaan, sitä kerääjäkasvien laittamista, kun ne on kovia justiin tuo valko- ja puna-apila ja sitten ilmeisesti kans toi hiiren virna, se on ilmeisesti parhain niistä typpeä sitomaan. Niin se olisi sellainen niinku biologinen lannoite. Ja sitten justiin se kasvijätekin, mitä siitä sitten syntyy, kun se muokkaa, niin se on hyvää lannotetta pellolle. Ja sitten jos on kanssa ihan kovetut nämä juuret, niin se muokkaa ja kuohkeuttaa sitten maata kanssa. Voin toi olla aika hifistelyä tai tällaista vihervassaritouhua, mutta en mä tiedä, kyllä meillä silloin muutamia vuosia sitten, kun oli vielä vähän enemmän peltoa, niin laitettiin justiin, se oli vähän huonompi lohko, sellainen noin 15 hehtaarin lohko. Se oli vähän sellainen huono lohko, että justiin muutenkin kesällä vaan pääsi sinne kylvämään, kun se oli niin märkä. Niin ajateltiin, että laitettiin riistapelloksi sitten, että jos se parantaisi sitä. Ja voin sanoa, että se kyllä paransi sitä, että me laitettiin niinku vehnä ja puna-apila sekoitus sinne, eli vehnää ja puna-apilaa, niin se oli sitten hauska, kun sitä kävi katsomassa syksyllä, niin sinne niinku ei ollut ajettu apulantaa eikä mitään muutakaan lannoitusta. Tietysti varmaan sian lietelantaa nyt varmaan oli sitä edeltävänä vuotena sinne oli ajettu, tai sitten en muista enää kuinka se oli, mutta kumminkin sinne on sian lietelantaa ajettu aikoinaan kumminkin. Ja ei mitään kasvinsuojeluruiskutuksiakaan, koska niin tietysti riistapelto ja siihen ei saa koskea. Niin ne sitten kävin kattoas syksyllä tai käytiin kattomassa, niin ei paljon yhtään rikkaa. Ja se pelto muutenkin oli sellainen, että siellä oli rikankaan ongelmaa, niin me oikeasti yllätyttiin siitä, että kuinka tehokas se apilan lehdet on niinku peittämään rikkojen kasvua. Ja sitten muutenkin, kun se toimii jonkinlaisena lannoitteena, niin se vehnä näytti, että no mä arvioin itse, että olisiko se ollut jonkun 3 tonnin hehtaariluokkaa, että no niin sanottuna täysin luomu pelto se oli, vaikka ei sen luomustandardia täyttänyt, kun siihen kumminkin oli ruiskuteltu justiin sitä edeltävänä vuosina, niin mutta näin niin kuin luomutavalla riistapelto, niin aika mahtavan näköinen se oli, ja kyllä siellä hirvet oli ja me kaikki muut metsäneläimet oli käynyt sitten syömässä. Mutta siitä asti vähän miettinyt, että oiskohan toi kerääjäkasvien ja varsinkin näiden leveälehtisten kerääjäkasvien laittamisessa ideaa. Kun ei se niinku, se piensiemen säiliö, niin ei se nyt, no tuhansista euroistahan me puhutaan, mutta ei se nyt niin hirveitä määriä taaskaan kustanna. Niin kyllähän se voisi laittaa. Kyllä siinä niinku järkeä olisi. Mä näkisin sen ihan järkevänä niinku sijoituksena siihen kylvinkoneeseen. No, tietysti siitähän saa sitten näitä lisää EU-tukia kun laittaa tuollaisia, niin mutta eipä se ei ole se päätavoite meillä tuossa, että kyllä me niinku haluttais katsoa, että saataisko me blokattua rikkaa sen avulla, sitten sidottua typpeä sinne peltoon ja sitten, että saadaanko justiin kun meillä meinaa tuolla esimerkiksi tuo 12 hehtaarin pala, missä se Kohlimen laakeri meni, niin se meinaa vähän kärsiä tuosta tiivistymisestä. No, se on muutenkin vähän sellainen savinen pelto. Mutta vähän meinaa jo tiivistymisestä kärsiä, niin katsoa, että saisiko sillä apilalla esimerkiksi sitä
vähän kuohkeutettua sitten sitä maata. Tietysti me selvitettiin tuossa, että meidän pitää sitten tehdä jotakin muutoksia meidän justiin kasvinsuojeluruiskutuksissa, koska justiin nämä mitä me nyt tällä hetkellä ruiskutetaan peltoon, niin se ei oikein apilalle tee hyvää, niin jotakin täytyy muuttaa. Mutta kun mä ajattelin tuon kerääjäkasvihommankin niin, että senkin voisi niinku, vähän niinku samalla lailla vetää kiertona, niin kun justiin me harrastetaan muutakin tätä viljelykiertoa ja niin kun tällä hetkellä kun kaikkien pitää sitä tehdä, niin ja on hyväkin tehdä, niin ajattelin, ettei niinku kaikille pelloille joka vuosi laittaisi sitä kerääjäkasvia, että siinäkin olisi sellainen tietty kierto aina, että mihin me laitettaisiin sitä. Tuollainen suunnitelma olisi että tollasta lähtis toteuttamaan sitten, että jonkin aikaa sitä on miettinyt, mutta kyllä se nyt olisi ehkä hyvä toteuttaa. Ja kyllähän tuolla koulussakin on sitä noista kerääjäkasveista sanottu, että ne on justiin varsinkin noista apiloista ja sun muista palkokerääjäkasvista, että ne on kovia keräämään typpeä. Ja kyllä mä sen uskon, että kyllä se niinku, siitä on kumminkin tutkimuksiakin sen verran tehty ja sitä mun mielestä pystyy jotenkin mittaamaan kanssa. Ja kerääjäkasvista puheen ollen kanssa, niin mä tuossa on vähän kans kiinnostunut, kun on nyt nähnyt, että on ilmeisesti porukka laittanut tänä vuonna jonkin verran kanssa öljyhamppua. Niin sekin vähän tässä kiinnostelis, että pitäisikö sitäkin joku vuosi kokeilla. Ainut juttu siinä sitten on se, kun siitä öljyhampun nimestä sen kuuleekin, niin se on öljykasvi. Ja rypsi on kans öljykasvi ja sitten siinä viljelykierros suositellaan 5 vuotta väliä, justiin välttäen kaikki pahkahome ja juurimätätaudit, niin että se olisi 5 vuoden välein niin kuin lohkolla olisi jotakin öljykasvia. Ja sama pätee sitten kans palkokasveisiin. Tietystihan oliko se pahkahomeeseen, en tiedä oliko se kans juurimätäänkin, niin on kehitetty sellainen aine, jonka pystyy ruiskuttamaan justiin syksyllä. Et se niinku ehkäisisi tuota pahkahomeen syntyä. Tiedä sitten kuinka se toimii ja minkä arvosta se on sellainen pahkahomeaine. Mutta niin, öljyhamppu kiinnostaisi laittaa sitä. Mutta on vaan kuullut, että sen puinnis on vähän ongelmia. Se on se kietoutumisriski. Ja ilmeisesti näitä rumpupuimureita on palannut Suomessa maailmalla. Ja no tämähän nyt on koolinpuimuri, mutta kyllä siinä saa vakuutukset olla kunnossa, kun laittaa hamppua pellolle. Siihen oli ilmeisesti siihen puintiin kehitetty joku Saksas, että se niinku pystyisi justiin sen siemenet keräämään ja lehdet erilleen, niin siitä saisi sitten maksimaalisen tuoton siitä kasvista. Ihan järkevää, mutta aika hidastahan se oli, että kun oliko se, että joku 1-2 riviä pystyy kerralla puimaan ja sitten ajatellaan, että on joku 10 hehtaarin lohko, niin kyllä siinä oma aika menee, että sen saa puitua sitten. Se oli justiin, se siinä houkutteli siinä öljyhampus, että justiin, että kun se on suhteellisen kustannustehokasta laittaa, kun se siemenkustannus ei vissiin ole niin paha ja
jos sattumalta sitten saisit satoa sen 1000 tonnia hehtaarilta, tai siis, siis tonni hehtaarilta, niin siitä maksetaan 1100 € tonni. Nyt se taisi olla se taisi olla viime vuoden taulukko, mitä katoin. Se oli joku sopimusviljelyhomma täältä Transfarm Oylta. Nehän kävikin joskus meillä tuolla Seamkilla esittäytymäskin tuossa. Taisi olla silloin koronan aikana. Niin kyllähän varmaan siitä lähtien sitten mulla on jonkinlainen mielenkiinto ollut, mutta kun on mielenkiinto tuohon soijapupuun ja pakko myöntää, että aika moneenkin muuhunkin. Esimerkiksi viljahirssäkin on yksi esimerkki, että sekin olisi potentiaalinen kasvi täällä Suomessa, mutta pitää varmaan nyt yrittää yksi kasvi kerrallaan tutkia ja kokeilla. No soijapapua mä nyt on kokeillut 21 vuonna, niin mutta jos jollakin teistä katsojista on öljyhamppua ollut, niin voitte ihan vapaasti tuonne kommentteihin laittaa omia kokemuksia ja näkemyksiä siitä, että onko se ihan kannattavaa touhua. Että kyllä kumminkin sais enemmän tonnilta kuin rypsistä. No tietysti rypsistäkö siitä saa sen joku 600 € tonni. Niin se nyt loppujen lopuksi niin kaukana on, että siinä on joku 2 tonnia on 1200 € tonni, 2 tonnilta, niin. Ja rypsis nyt ei ole sellaista riskiä, että puimuri voi syttyä palamaan, niin kyllähän tuossa on mietittävää, että haluaako ottaa tuollaista riskiä. Siinä on suuret riskit, mutta siinä on suuri voitto sitten, jos onnistut siinä riskinotossa. Mutta en yhtään tiedä. Olisihan se mukava tietää, jos jollakin on kokemusta asiastaan. Tai jopa jos itse Transfarm Oyn henkilöt näkisi tämän videon, niin se osaisivat vähän neuvoa. Sitäkin kanssa sitten mietin, että minkälaiset säädöt puimurissa pitää olla. Ei kun tuo Classilla on sellainen oma sovellus, niin ei siellä kyllä hamppua ole. Soijapopu siellä kyllä on, että ei kyllä hamppua ole. Mutta ilmeisesti voisikohan se olla, että se on lähellä rypsin säätöjä, kun kuivaajakin ilmeisesti on, että se on lähellä rypsin säätöjä ja sitten kun kosteutta otetaan, niin pitää sitä rypsin taulukkoa vähän seurata tai rypsin säädöillä se ottaa se kosteus. Ja mä en sitten muista, pitikö siinä vähentää vai lisätä sitten prosentteja. Oho, Joo, se huusi, kun en hakenut tuota pöytää ottaa pois. Mä laitoin tuossa puolelle kierrokselle, kun pitää vähän varovasti niin kuin siitä taisin mainitakin, että vähän säikäytti sen viime vuosi, kun meni tuo murtopultti tuossa tyhjäyksessä hajalle, kun oli niin märkä se vuosi, niin pitää nyt varmuudeksi aina aloittaa tuosta puolelta kierroksilta, että no, tuossa Classin koulutuksessa kyllä ne toivoi ja vähän ehdotteli, että kannattaa puolelta kierrokselta aloittaa tyhjäminen muutenkin, että siinä on siinä voi olla varmaan tuota murtopulttia ne siinä varoitteli kanssa, että se voi mennä. Kyllähän se meni siitä meidän vanhastakin averosta, taisi mennä pari kertaa. Niin joo, ja sitäkään en ole tainnut mainitakaan, että meillä on tuolla siiloskin 2 sellaista putkeakin nyt sen takia, justiin kun se murtopultti meni, että se vähän niinku estäisi sitä tän tavaran valumista. Niin kuin, ettei se valuisi kaikki kerralla tuohon spiraaliin.
niin sekin vähän niinku helpottaa tätä tän touhua, mutta tietysti me ei se nyt saada aivan maksimaalista tyhjäysnopeutta, vaikka kyllä nyt suhteellisen nopeasti tyhjää, mutta ei saada hyödynnettyä maksimaalista, mutta se oli meillä vanhaskin averus sama homma kuin silloin, kun se murtopultti meni, niin kun laittaa sitten vielä ne putket tuonne, niin se estää sitten lisävahingon tulemiselta. Mut joo, ei se aina sitten puintien päätteeksi päivältä lopetetaan, niin joudutaan justiin niitä putkia vähän liikuttamaan ja uudestaan vähän tyhjäämään, että saadaan sitä säiliöä aina tyhjäksi kokonaan. Niin on se vähän tuollaista pientä asuulua, mutta mä tiedän mieluummin noin kuin että menee mitään lisää hajalle tuolla. Että kyllä se nyt kun olisi hyvä aina, että pysyis kaikki aina ehjänä, että kyllähän ne aina hidastaa tuollaiset konerikot, mutta kyllähän nyt kuuluu asiaan välillä noi konerikot, välillä menee kaikkia hajalle ja välillä kaikki pysyy kondiksessa. Nyt kun pääsemme tuosta. Joo. Sitä tuossa isän kanssa vähän harmiteltiin silloin kun saatiin ne vehdät puitua, niin jos ne kohlimista ei olisi se laakeri mennyt, niin oltais saatu vähän aikaisemmin jonnekin puitua ja olisi sitten ollut vähän enemmän aikaa kans tämän kauran puimiselle, että ei nyt tiedä kuinka tässä meinaa käydä. Mutta joo, ei kyllä noi säät osaa aina olla vähän sellaisia, että tää maatalous on, että tässä ollaan sään armoilla aika paljon. Melkeinpä jokaisessa työvaiheessa ollaan sään armoilla. Eipä tässä helpolla pääse. Mä kyllä ihmettelen edelleen. No tietysti kyllähän tää nyt on vedetty ne sääteet, mutta edelleen ihmettelen, että miten tää ei oo mennyt lakoon. Täällä on oikeesti niitä kaatusta. Ja muutenkin ei meillä niinku ollut hirveästi lakoa oikein missään. No tietysti kun se on se rypsi. Rypsi on vissiin vähän mennyt noin niin kuin näytin kädellä. Rypsistähän sanotaan, että se ei lakoon mene, mutta se sitten voi kaatua tuolla lailla justiin. Kyllä sen saa puitua, mutta siinä saa ollakin toi kaatokelaste aika pitkällä. Ja muutenkin tuon kaatokelan kanssa, siinä saa sitten leikkiä kaatokelan kaavilla, että sen saa pois sieltä. Tuossa onkin tuossa rypsin puinnissa, kun se on vähän sellaista, kun meillä on vain yksi pystyterä. Niin se vähän pakosta vetää siihen aina, että pitää 4 puida. No kyllä mä nyt aina sitten välillä justiin riskillä vähän katkaasen sitä peltoa, että jos meinaa oikein olla, mutta kun meillä on tuolle puolelle eli oikealle puolelle on pystyterä. Se pitääkin sitten laittaa siihen vielä, kun saadaan nämä kaurat pois. Näin eilen jonkun jutun kanssa, en tiedä oliko se vaan meemi vai ihan tosiasia, niin oliko se 28% amerikkalaisista luulee, että maitokaakaa tulee ruskeista lehmistä. En tiedä, että oliko se vaan meemi tai pila, mutta voisin tuolla sen uskoakin, että voihan se olla mahdollista, mutta ei sitä tiedä. En siis voi sanoa, että pitää paikkaansa, mutta ei penistä ikinä tiedä. Tää kauranpuinti on vaan kyllä aika jämerää touhua. Ei muistanutkaan enää.
Tuo nyt vaan hämää tämä, että tää meinaa, että seulasta tulee niin perkuleesti taas sitten tappiota, mutta kun en mä tiedä. Ei se mun mielestä tuossa on tarkasti justiin ennen kuin aloin kuvaamaan, niin no, oisko kämmenellä ollut, no teinkö 5 testiä siinä, niin siinä viimeisessä sitten sattuu olemaan kämmenen alalla 2 jäämentä, 2 kauraa. Mä en tiedä, oliko ne tippunut sitten tuosta pöydästä, kun pöydällekin tulee aina jonkin verran tuota tappiota. No tästä taitaa taas, tästä pitääkin muuta vähän pöytää nostaa, kun tää on vähän tällainen. On siinä jonkin verran kauraa kasvanut. No siinä on venääkin. Tuossa on ollut viime vuonna ollut kananpaskaa tuossa kasalla. Niin kun ajettiin viime vuonna tänne alueelle kananpaskaa. Taidettiin oikeastaan kaikille pelloille, mitä meillä täällä nyt on. Tuossa meillä oli kasa ja taisi sitten tuolla isolla lohkolla kanssa taisi olla jonkinlainen. Tää on varmaan jostakin kanasatsista ottaa kans paskat sitten tälle pellolle. Tähän olisi suunnitelmissa laittaa rypsiä sitten ensi vuonna. Sitten ajaa taas vähän kananpaskaa siihen. Näytti ainakin, kun oli eka vuosi, kun ikinä testattiin rypsille laittaakin kananpaskaa, niin. Kyllä se aika lupaavalta vaikuttaa, mutta toivon, että ei tule lisää näitä kaatosateita. Ettei ne nyt jää sinne sitten. No, kyllä nyt saa puitua. Sitä pahempiakin. Ei sinne vielä niin paha ollut, kun on 2019 meillä ollut pahin vuosi kyllä rypsillä. Se oli kyllä aika hankalaa puintia. Siinä oli aika hidasta. Pakko sanoa. Sitten kun siellä oli sitä rikkaakin. Silloin ei oltu rikka-aineitakaan ajettu siihen. No tänä vuonna ollaan ajettu, mutta siellä on ilmeisesti nyt jo rikkaa jonkin verran. Ettei ne on vissiin onnistunut. Olisi pitänyt toisenkin kerran varmaan ruiskuttaa, mutta se on aika kallista vaan tuo rypsin rikka-aine. Sitä ei sinne oikein niin hirveästi huittaisi laittaa aina. Niistä rypsistäkään ne loppujen lopuksi aina niin hyvää rahaa saa. No, rypsistä saa hyvän rahan, mutta se taas sitten pienentää meidän voittomarginaalia, jos oikein kunnolla panostettaisiin sitten, että toisenkin kerran ruiskutettaisiin. Meillä aina on tavoitteena, että se on se joku yli 10 hehtaaria rypsiä per vuosi, niin pystyy sitten se olemaan hyvin tuossa kierros ja yritetään aina siihen, että se on se 5 vuotta ehtis olla välissä ennen kuin laitetaan uudestaan. Joskus on tainnut ollut niin, että on ollut vain 4 vuotta, mutta ei ole onneksi mitään pahkahometta tullut. Mutta aika lailla ollaan yritetty, että siinä ehtii olla hyvin välissä vuosia ennen kuin laitetaan uudestaan rypsiä. Joo, en tiedä yhtään, että kuinka pitkä video tästäkin nyt taas tulee. No siinä mun yhteisöpostauksessa, siinä äänestyksessä nyt porukka oli jonkin verran taas äänestänyt. No kyllä siinä oli joku halus kans näitä, että tykkää katsoa mieluummin näitä keskipituisia videoita, että jotakin maks 40 minuuttisia, niin en tiedä. Kai mun pitää jotenkin opetella puhumaan vähemmän tai sitten leikata joitakin juttuja. En tiedä, kun mulla on oikeastaan ollut kaikki tähän mennessä mitä on sanonut, niin on ollut, että mitä mä oon ajatellut, että mä oon halunnut sanoa. Se onkin, en tiedä vaikuttaako sitten, kun mä oon ollut jonkin verran nyt viime videosta väliä. No mä nyt 2 sortsia laittanut, mutta
varmaan sitten on niin paljon aina sanottavaa ja puhuttavaa teille katsojille. Niin. Vähän synkältä taivas näyttää, mutta ei kyllä pitäisi ilmeisesti tänään sataa. Että voi olla, että se on vaan muuten vaan pilvistä ja näin synkkää. Tässä on 70% säiliö. Saa nähdä paljonko tuon sinisiin vielä mahtuu tavaraa. Varmaan taas laittaa vähän kameraa kiinni ja jossakin kohtaa taas jatkaa, ja nyt mä voisin ihan oikeasti kokeilla laittaa tuohon oveen sen kameran. No, pitää nyt toivoa, ettei mulla ole hirveästi puhuttavaa, että kun ei tiedä yhtään sitten, että minkälainen se äänenlaatu siinä on, että toivotaan, että kuuluu äänet hyvin, mutta kun ei tiedä. Ei tiedä sitten taas, että minkälaiset äänet siinä on. Toivotaan, että on hyvät, mutta no, jos ne on taas ihan sellaiset siedettävät, niin kun mä sitten laitan sen klipin tähän videolle. Että varmaan jos siinä kohtaa siis laitan siihen, tuohon siis oven kameran ja kyllä mulla varmaan jossakin vaiheessa taas sitten on pääskää tää kamera. Ja sitten vois varmaan kans sitten lopussa vähän näytellä tuota omaa naamaa ja tehdä lopetukset videolta, mutta mä jatkan nyt täällä puintia ja katsotaan sitten jossakin kohtaa taas lisää. En mä saanutkaan viriteltyä sitä kameraa mitenkään tuohon oveen tai tuohon toiseenkaan lasiin, että mutta laitoin nyt vähän eri kohtaan tuohon eteen tuon, että mä ajattelin muutakin, että mä varmaankin en nyt hirveästi puhu, kun eipä mulla nyt oo sen kummempaa sanomista, niin mä varmaan sitten editoin tän niin, että mä vähän nopeutan tätä ja sitten laitan jotakin musiikkia siihen taustalle. Jos jotakin sanottavaa mulla vielä on, niin mä tuossa jonkin aikaa sitten varmuudeksi soittelin tuossa serkulle, että sopiikohan sille justiin, että jos lainaas niiltä vähän kans yhtä kärryä, jos siltä vaikuttaa, että me ollaan nyt justiin tuon kuivaajan kuivauskapasiteetin takia kans niin jouduttu vetämään 3 kärryn systeemillä, eli kun meillä on 2 kärryä, niin 1 on kuivaamassa ja sitten ehtii vielä 2 kärryyn uimaan, mutta en sitten tiedä, nyt äsken näytteli vähän jo lupaavammalta kosteus, kun oli 16 tämä, ja isälle siitä sitten laitoin vähän viestiä WhatsAppissa, niin se meinasi sitä kuivaajalla näytti kans se minkä se vei jo kuivaajalle, niin 19 niin, mutta saa nyt nähdä, tarvitseeko lainata serkun kärryjä, mutta sanoin sille, että soittelen sitten huomenna sitten tietää, että mikä on meininki, että mutta mä voisin nyt tässä hiljentyä ja voisin sitten vähän nopeuttaa tätä kuvaa teillä ja laittaa jotakin musiikkia. Antaa olla niin jonkin aikaa ja katsoin, laitanko vielä jossain kohtaa päähän kameraa ja sitten
sitten niin, katsotaan sitten missä mennään. Että minä nyt hiljenen ja teille tulee sitten jotakin musiikkia. Katsotaan taas jossain. Sometimes you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. No, I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go. Joo, se olisi tältä päivää kauranpuinnit selvänä. Ja tosiaan kiitos kun katsot tämän videon. Ja huomenna varmaan sitten kuvaan ehkä timelapsenä tätä kauranpuintia. Pitää kokeilla sitäkin, että miten se toimii se tässä kamerassa. Ja no, vielä haluan kiittää kaikkia tilaajia, kaikkia katsojia, kaikkia kommentoijia. Kiitos kaikille. Ja eipä mulla muuta. Se on moro.